olen Sankkari-Tiia, tuottavan salaisuuden perustaja ja päävalmentaja. Ja nyt seuraava reilu varttitunti keskitytään ilmaisiin työkaluihin, jotka auttaa sun yritystä pääsemään heti paljon paljon parempiin tuloksiin. Eli lähdetään liikkeelle Googlesta. Google Analytics on todella loistava työkalu, jota sä pystyt käyttämään ihan velotuksetta, ja siinä on muutama semmoinen pikkukikka, joita sun kannattaa opiskella hyödyntämään. Tämän yhteisen hetken nimi on käytännön opas naisyrittäjälle, eli pointti on se, että me halutaan ymmärtää niitä kävijöitä, jotka meidän verkkosivulla käy. Me halutaan tehdä parempia businesspäätöksiä ja me halutaan kasvattaa kassavirtaa. Ja nyt jos ei sulla ole omia nettisivuja, niin tosi paljon tänä päivänä puhutaan siitä, että ihan noi sometilit riittää, ne on ihan fine, mutta kyllä mä suosittelen, että verkkosivut kannattaa ehdottomasti yrityksellä olla. Ne on tosi nopeat ja kevyet nykyisin rakentaa, eikä niistä tule edes juuri minkäänlaisia kuluja. Samoin sitten nämä työkalut, joita mä nyt esittelen, niin nämä on tosiaan ihan velotuksettomia ja tosi paljon tehostaa sitä sun yrityksen pyöritystä. No minkä takia sitten tämmöinen työkalu kuin Google Analytics on yrittäjälle välttämätön? Ihan siitä syystä, että ilman sitä dataa, niin sä teet pelkkiä arvauksia. Ja ne arvaukset maksaa sulle rahaa. Eli totuus on se, että 71% yrittäjistä ei tiedä, että mistä ne kävijät sinne sun verkkosivustolle oikein tulee. Me vaan arvaillaan, että kai ne jostain, ehkä ne haki meitä, ehkä ne tuli sitä, tätä tai tota kautta, mutta me ei oikeasti tiedetä. 68% niistä potentiaalisista ostajista, varaajista, meidän asiakkaista, he poistuu sivuilta ilman, että he ostaa yhtään mitään tai tekee sitä peliliikettä, joka veisi heidät lähemmäs sitä ostoa. 53% Googlen hakutuloksista menee, tai niistä niin kuin hakutuloksista tulleista klikkauksista menee top 3 tulokselle. Ja musta on tosi vähän niin kuin surullistakin monesti, kun mä puhun yrittäjien kanssa, ja tosi monet aina sanoo, että mä oon ihan siinä etusivulla, ja mä oon ihan ensimmäisen joukossa, ja mulla on jotenkin sattunut näin hyvä tilanne, että kun haetaan nyt vaikka Kampaamo, Kuusamo, niin sieltä tulee mun yritys heti. Ja sitten kun niitä käydään oikeasti tarkistamassa, niin ei se todellakaan mene sinne top 3. Hyvin harvoin edes sille ensimmäiselle sivulle. 63% verkkovierailuista tapahtuu mobiililaitteella. Se on myöskin tosi tärkeää tietää, eli ihmiset ei enää selaile niin paljon tietokoneilla ja pöytäkoneilla, vaan he lähestulkoon aina käy sun sivustoilla kännykällä. Mutta joo, no mitä tämä työkalu sitten kertoo sulle? Ensinnäkin se kertoo, että ketkä siellä sun sivuilla käy. Ikä, sukupuoli, sijainti, laite, jolloin sä tiedät, että kuka on sun asiakkaas. Onko siellä semmoista väkeä, jotka on sun kohderyhmä. Mitä he teki siellä sivuilla, eli mitä sivua siellä katsotaan, kuinka kauan, jotta sä tiedät, mikä kiinnostaa. Eli kun sun verkkosivulla on monesti esimerkiksi, siellä saattaa olla blogi, siellä saattaa olla joku oma ländäri tarjouksille, siellä saattaa olla jotain tuoteesittelyitä, hoitopalveluesittelyitä, niin tämän avulla sä näet, että mitä sivuja eniten katsotaan, millä eniten viihdytään, ja sä tiedät, että mikä siellä sitten eniten ihmisiä kiinnostaa. Sitten tietysti se, että syntyykö tuloksia, tuleeko sitä konversiota, eli kaikki tällaiset, mitä sä oot merkinnyt mitattaviksi, eli lomakkeet, ostot, puhelut, kaikki tällaiset, ja sitten sä tiedät, että tuottaako se sun sivu rahaa vai ei. Sitten tietysti se, että miten ihmiset löysi sut, tuliko ne Google-haun kautta, Instagramista, suoralla linkillä. Sä tiedät, mikä markkinointi parhaiten toimii. Sitten sä tiedät, että mistä he poistuu. Eli poistuuko he ennen yhteydenottoa, ja sitten sä löydät paljon helpommin ne myynnin pullonkaulat sieltä. Millä laitteella ihmiset selaa, eli käykö ne mobiililla, käykö ne tietokoneella, ja sitten sä tiedät, että täytyykö sitä sun sivustoa mobiili optimoida, eli jos ei sitä optimoitu, se on tehty aikanaan sellaiseksi, että se toimii lähinnä pöytäkoneilla, niin todennäköisesti se ei enää tänä päivänä kauheasti palvele.
No, vaihe ykkönen, kun sä lähdet nyt sitä tiliä siellä luomaan ja sen asennuksen tekemään, niin sulla menee siihen semmoinen 10-15 minuuttia. Meidän on turha ihan hirveästi tätä vaihetta hierossa, voit vaikka heittää paussille tässä kohtaa ja mennä ykkösestä vitoseen noin kohdat läpi ja sen tilin itsellesi luoda. Sä tarvit Google-tilin, eli ihan siis Gmail. Menet sinne osoitteeseen, joka tuossa ykköskohdassa lukee analytic.google.com, kirjaudut sisään sun Gmail-tilillä. Jos ei ole, niin sit sä luot sen ilmaisen Google-tilin ensin, mutta melkein kaikilla nykyisin on. Sitten sä klikkaat, että aloita mittaaminen. Sä näet siellä semmoisen sinisen napin etusivulla ja klikkaat sitä, ja se käynnistää sitten sen asennusohjaajan. Sitten sä nimeät sun tilin, eli nyt jos me leikitään, että mulla on vaikka hieronta-alan yritys, niin sen nimi saattaisi olla Tian hieronta. Tili, koko bisneksesi ominaisuus, yksi verkkosivusto, eli Anna kuvaava nimi. Sitten sä luot GA4-ominaisuuden ja valitset aikavyöhykkeen, eli sä valitset sieltä Finland, Helsinki ja valuutaksi eurot, tämmöiset perus niin kun, asennukset teet siellä sen mukaan, missä sä oot. Tietysti jos et ole Suomessa, etkä käytä euroja, niin laitat sinne oikeat tiedot sitten. Sen jälkeen lisät verkkosivuvirta eli webstreamit sinne, kirjoita sivustosi osoite. Esimerkiksi nyt mulla olisi vaikka www.tia.fi ja sitten sä saat sieltä semmoisen mittaustunnuksen. Nyt saattaa tuntua siltä, että enpä tätä osaa, tämä kuulostaa väärältä, tämä kuulostaa vaikealta, en tiedä, mutta tämä on oikeasti ihan super helppo. Aloitat ykkösestä, sulla menee 10 minuuttia. Jos jossain kohtaa menee sormi suuhun, etkä tiedä miten edetä, niin esimerkiksi ChatGPT on todella hyvä apuri, kun sä kerrot, että nyt mä oon tässä kohtaa, että mulla on tarkoitus luoda toi Google Analytics-tili, mutta mä oon jumissa aloittamisesta, en saa edettyä tästä ja tästä kohtaa, niin sieltä tulee kyllä hyvät ohjeet. Nämäkin tosi paljon elää ja päivittyy, eli voi olla, että ne saattaa yhtäkkiä vaikka huomenna olla vähän erinäköiset kuin ne on tänään, mutta kyllä tuut saamaan nykyisen verkon tarjoamalla hyvät ohjeet siihen, että sä pystyt sen tilin sinne luomaan. Monilla tietysti tästä kohtaa se tili myöskin on jo valmiina, joten senkään takia me ei sitä sen kummemmin tässä nyt käydä läpi. Kakkosvaihe on sitten se, että me laitetaan sinne seurantakoodi sinne sivustolle. Tämäkin on monella jo tehtynä jossain vaiheessa, moni ei sitä vaan oikeastaan tiedä. Miten se koodi sitten lisätään? Ihan sama, onko sulla WordPress-sivusto, onko sulla Fixin kautta rakennettu sivusto, onko sulla verkkokauppa, joku Shopify, minkä sä haluat, tai Kajabi, joku muu HTML, niin se on usein tosi yksinkertainen ja helppo juttu, paljon helpompi kuin sä luulet. Ja tuossa on yleisimmät ohjeet, että miten sä saat sen tehtyä. Monilla sivuilla sä menet vaan asetuksiin ja integraatioihin ja sieltä sitten valkkaat tuon Google Analyticin ja käytät sitä sun G-tunnusta, minkä sä sieltä äsken sait, kun sä sitä tiliä loit. Tai sitten jossain vaan laitetaan pieni koodinpätkä oikeaan paikkaan, kuten esimerkiksi Kajapissa mennään sitten asetusten kautta. Sitten sä tarkistat sen asetuksen tai asennuksen ja katsot, että hommat lähtee pyörimään hyvin ja sä oot saanut sitten hommat toimimaan. Tähän asti kaikki on siis täysin ilmasta, eli sun ei tarvii mistään maksaa. Saattaa olla, että vuorokausi menee siinä, kun se vahvistaa. Voi olla, että joskus liikkuu paljon nopeammin. Eli avaat sen sun Google Analyticin, sitten sä menet sinne hallintaan, sitten siellä on tommoinen kuin debut kohta. Sen jälkeen sä itse käyt sun sivustolla uudessa välilehdessä. Sitten siellä pitäisi näkyä se vierailu seuraavassa kohdassa. Odotat 24 tuntia ja sitten se reaaliaikainen raportti vahvistaa, että joo, kyllä se näkyy. Ja jos näyttää siltä, että ei toimi, niin tarkistat sen koodin, tyhjennät selaimen, välimuistin ja useimmiten tämä menee ihan ykkösellä toimimaan. Tässä kohtaa saattaa kuulostaa vielä tällaiselta tosi raivostuttavalta tekniseltä jargonilta, mutta nyt kun sä oot jo tähän asti päässyt, niin ihan hetken päästä kokonaisuus kyllä helpottuu. No, nyt mennään siihen pisteeseen, missä sä todennäköisesti jo oot.
Eli sulla on sinne asennettuna jonkinnäköinen seuranta ja sulla on se tili olemassa, mutta sä et osaa yhtään käyttää sitä. Sä et tiedä, että mitä mä täällä oikein teen. No, siellä on 4 tärkeintä osaa, mitkä sun täytyy tuntea. Ykkösenä on se etusivu, eli pikakatsaus 7 päivän dataan, reaaliaikaiset kävijät nyt just, uudet vs. palaavat kävijät ja top-sivut tänään. Sitten siellä on nämä raportit kohta, mistä sä näet esimerkiksi kaikki kävijädata löytyy sieltä, liikeen lähteet, ne löytyy sieltä, ne on tosi tärkeitä, mistä se liikenne sinne sun sivuille oikein tulee. Sitten siellä on sivukohtainen data ja siellä on konversiot ja tapahtumat. Sitten keltaisella on tutustu, eli siellä on vapaa-analysointi, itse rakennettavat raportit, mitä sä voit luoda, vertailuanalyysit ja kanavavertailu. Ja sitten punaisella näette tuon kohdan hallinta, tilin asetukset, konversioiden määritys, suodattimet, joka on myöskin tosi tärkeä. Ja sitten siellä on se Google Analyticin liittäminen Google Adsiin. Ja jos teillä on millä tahansa kielellä, niin useimmiten noi tuommoiset pienet symbolit esimerkiksi tuossa hallintasanan edessä tai tutustussanan edessä, niin ohjaa teidät oikeaan paikkaan, että mistä sieltä mikäkin sit lopulta oikeasti löytyy. No, mennään ensin siihen reaaliaikaiseen raportointiin. Eli sä näet, että kuka siellä sun sivuilla on just tällä hetkellä. Kun sulla on hommat asennettuna, niin kun sä meet sinne sun GAhan, niin sä näet siellä reaaliaikaisesti, että kuinka monta aktiivista käyttäjää sun sivustolla on just tällä hetkellä. Sitten sä näet, että kuinka moni on tullut orgaanisen haun kautta, kuinka moni on tullut suoraan, kuinka moni on tullut Instagramista tai jostain muusta sinne sun sivuille. Mitä sä tästä opit? Sä pystyt testaamaan sitä markkinointia reaaliajassa, eli sä voit vaikka julkaista somepostauksen ja katsoa, että nouseeko se kävijämäärä tai käyttäjämäärä sun sivustolla välittömästi. Sitten sä näet uuden kampanjan vaikutukset, eli kun sä laitat jotkut mainokset päälle, niin sitten sä pystyt katsomaan reaaliajassa, että alkaako se heti tuomaan liikennettä sun sivustolle. Ja sitten tietysti sä voit tarkistaa sitä sun sivuston toimivuutta. Eli jos niin kun ne kävijät karkaa siltä samalta sivulta, niin sä pääset koko ajan katsomaan, että onko siellä vaikka joku tekninen ongelma, että minkä takia ne ei jää tai etene tai miksi ne lähtee tai miksi ne ei kiinnostu. No, kävijämittarit. Eli 3 tärkeintä mittaria, joita sun täytyy ymmärtää, kun sä näitä työkaluja käytät. Ensimmäisenä siellä on käyttäjät. Mitä se oikein tarkoittaa? No montako eri ihmistä kävi sun sivuilla tuona valittuna aikana? Minkä takia se on tärkeä? Sen takia, että se kertoo siitä sun yleisön koosta. Kasvaako se esimerkiksi kuukausittain? Jos sun tavoite on kasvattaa vaikka 10-20% kuukaudessa kävijöitä sosiaalisesta mediasta ja SEO-optimoinnin kautta, niin sä pystyt katsomaan, että toteutuuko ne sun tavallaan tavoitteet. Sitten istunnot, eli mitä se tarkoittaa, montako kertaa kävijät yhteensä vieraili, eli sama henkilö voi luoda useita. Minkä takia se on tärkeä? No se kertoo siitä sun sivun vetovoimasta, eli palaako kukaan, haluuko kukaan takaisin sinne sun sivustolle. Jos istunnot ja ne käyttäjät ja ne ihmiset, jotka sun sisältöä siellä kuluttaa, palaa, niin sehän on tosi hyvä. Se on hyvä merkki. Jos taas ne käy kerran ja sitten ne ei enää ikinä tule takaisin, niin se ehkä kertoo siitä, että se sivusto ei niin kuin, palvele sua sillä tavalla kuin se voisi. Sitten myöskin sitoutumisaste, mitä se siis tarkoittaa. Eli tietty prosentti kävijöistä, jotka vietti yli 10 sekuntia tai katsoi esimerkiksi yli 2 sivua, niin se on sulla aika tärkeää dataa. Tämä on oikeastaan niin kuin koko tämän työkalun tärkein mittari, koska sä tiedät, että jos sulla on esimerkiksi niin kuin se tilanne, että alle 40% kävijöistä viettää yli 10 sekuntia tai katsoo yli 2 sivua, niin silloin sulla on jonkinnäköistä sisältöongelmaa siellä, eli ihmiset vaan pilahtaa ja lähtee menemään. Ja sitten taas, jos se on yli 60%, sä tiedät, että sulla on oikeastaan tosi hyvä niin kun, sisältö
siellä sun sivuilla ja se toimii. Monta kertaa tähän myöskin vaikuttaa se, että jos sun kävijät tulee lähinnä somesta, niin silloin ne yleensä viettää sun sivustolla vähän vähemmän aikaa, koska ne vaan vilahtaa sinne vähän niin kuin sen scrollauksen lomasta. Ja jos ne tulee vaikka sitä kautta, että ne on erikseen hakenut sua vaikka Googlen kautta, hakusanan kautta, niin sitten ne viihtyy vähän pidemmän aikaa, koska silloin sä silloin ne ihmiset niin kuin on vähän erilaisella agendalla liikenteessä, eli ne ei ole vaan scrollaamassa, vaan ne on tietoisesti etsimässä just suota tai tiettyä juttua. Liikenteen lähteet, eli raportti, hankkiminen, liikenteen hankkiminen. Tämä tarkoittaa nyt sitä, että jos orgaaninen haku on alle 20%, niin silloin sun kannattaa panostaa siihen sisällöntuotantoon ja SEO-optimointiin. Eli jos orgaaninen haku, eli se, että ihmiset ei hae sua lainkaan, niin kun tavallaan ne ei tuu sun sivustolle mitään muuta kautta kuin vain sun esimerkiksi somen kautta, niin silloin sä voit vähän optimoida sitä, että mihin sä panostat. Jos some on alle 10%, niin silloin Instagram tai Facebook ei tuo kävijöitä sun sivuille, ja sun pitää parantaa sitä call to actionia, eli sitä toimintakehotetta. Eli jos alle 10% ihmisistä, jotka sun sivustoille tulee esimerkiksi sun niin kuin Instagramista, tai niin kuin tosi pieni osa tulee sun Instagramista, ja sulla on oikeasti vähän yritystä tuoda niitä ihmisiä sun sivuille sieltä, ja se vaan näyttää tosi huonolta se prosentti, niin silloin sä tiedät, että sun kannattaa heti miettiä ainakin ne toimintakehotukset kuntoon, vaikka varaan nyt lue lisää, katso täältä, yleensä ne puuttuu kokonaan, tai sitten ne on ollut ehkä vähän ponnettomia. No sitten tuo orgaaninen haku, se tarkoittaa tosiaan sitä, että kävijät löytää sut Googlesta hakusanalla. Tämä on ilmasta liikennettä. Tämä on tosi hyvä pitkällä aikavälillä, mutta tämä vaatii sitä SEO-työskentelyä ja SEO-optimointia. On hyvä juttu, koska se on tosiaan ilmasta ja monta kertaa se sun nyt kirjoittama blogipostaus voi tuoda sulle tai niin kuin ihmisiä tosi pitkän aikaa. Eli se on myöskin niin kuin riittoisa työkalu sikäli. No sitten nämä suorat directit, niin ne on tällaisia kävijöitä, jotka kirjoitti sen sun urlin suoraan tai tuli jostain kirjanmerkistä tai muusta tällaisesta. Ja tämä on niinku tunnettuuden mittari, eli tämä kasvaa sitä mukaan, kun sun brändi vahvistuu. Eli esimerkiksi mullahan nämä direktit on tosi isoja, koska valtaosa ihmisistä, mulla on sama sivuston sisällä sisään kirjautuminen meidän valmennukseen, niin ihmisethän tulee suoraan niin kuin heillä on kirjamerkeissä meidän sivu, tai he ainakin varmasti muistaa, että kuinka he valmennusalustalleen pääsee, niin sitä kautta sitten tosi paljon ihmisiä tulee suoraan. Ja sitten jos sulla on joku, ajattelen nyt vaikka, että sä oot kova leipuri, niin joku vaikka Kinuskikissan sivusto on semmoinen, jota sä oot tottunut käyttämään ja sä tykkäät sitä käyttää, niin silloinhan sä kirjoitat sen suoraan ja siirryt sillä tavalla sinne oikealle sivustolle niiden reseptien pariin. Ja silloin kun se sun brändi on vahva, kuten Kinuskikissalla vaikka alkaa olla, niin suoria kävijöitä verkkosivuille tulee paljon. No sitten on se some, Instagram, Facebook, TikTok, Pinterest, kaikki muut tällaiset. Se mittaa sun somen tehoa suoraan tavallaan sinne kassavirtadatana, eli kuinka paljon sun some tuo ihmisiä sinne sun sivuille. Jos sulla on siellä suoraa kauppaa, jos sulla on siellä suoraa varausjärjestelmää ja muuta tällaista, niin silloinhan se on niin kuin aika suora homma, että ihmiset kattelee sun jotain juttuja somessa ja sitten ne siirtyy sun sivuille ostopuuhiin. Sitten esimerkiksi sähköposti, e-mail-uutiskirjan tai sähköpostin kautta tulleet. Usein tämä on semmoinen kanava, joka konvertoi tosi hyvin. Sitä kannattaa seurailla aika tarkasti. Sitten se sivukohtainen data, raportti, sitoutuminen, sivut ja näytöt. Eli mitä sä seuraat sieltä sivukohtaisesti? No ensinnäkin niitä sivulatauksia, eli kuinka suosittu se sivu on. Sitten niitä uniikkikävijöitä, eli montako eri ihmistä siellä on käynyt, ja sitten sitä käynnin keskiaikaa, eli lukivatko he siellä rauhassa vai karkasko ne saman tien.
Tämmöinen käytännön analyysi, jonka sä voit tehdä ihan saman tien, niin on se, että sä löydät sivun, jolla on korkea kävijämäärä, mutta lyhyt käyntiaika. Sitten sä tiedät heti, että se sisältö ei vastaa odotuksia. Sitten myöskin se, että sä löydät sieltä hinnasta tai palvelusivun, niin kun sä löydät sen ja katsot, että paljon siellä oikein käydään, niin se kertoo aika paljon niistä ihmisten ostoaikomuksista. Eli jos he on jo siellä niin kuin selaamassa hintoja, selaamassa sun palveluita, niin se kertoo siitä, että he on jo niin kuin aika valmiina ostohommiin. Sitten tietysti yhteystiedot-sivu, jos sinne ei mennä ollenkaan, jos siellä on joku toimi, mitä sä haluat ihmisten tekemään, vaikka siirtyä sinne varauskalenteriin tai muuta tällaista, niin sitten sä tiedät, että se call to action puuttuu muualta sivustolta. Eli ihmiset ei helposti löydä sen kyseisen sivuston pariin. Eli tätä tarkoittaa sivustokohtainen data. Ja mä tiedän, että tämä tuntuu alkuun vähän semmoisilta niin tylsiltä, ja mikä toi nyt oli ja miten toi nyt meni, ja sitten vielä sekin, että tietysti näissä on pieniä eroja, maakohtaisia eroja, mutta heitä aina video paussille, kun tuntuu siltä, että nyt mä ihan tippua ja nyt mä en yhtään ymmärtänyt. Ja kyllä ne hommat sieltä. Sitten kun sä sitä vähän aikaa pyörittelet, niin alkaa pikkuhiljaa tuntuu vähän tutummilta. Konversiot on se tosi tosi tärkeä luku. Eli konversio on se haluttu toiminto, joka voi tarkoittaa sulle sitten rahaa. Eli esimerkiksi yhteydenottolomake on lähetetty. Sehän tarkoittaa sitä, että se on suora potentiaalinen asiakas. Sun puhelinnumero on klikattu, silloin se asiakas todennäköisesti aikoo soittaa sulle. Varaus tai osto on tehty, suora eurokonversio tai uutiskirje on tilattu. Se saattaa olla sulle sitten pitkäaikainen asiakas. Eli nämä on näitä niin kuin aika tärkeitä tapahtumia, mitä me halutaan seurata. Konversioprosentti, eli konversiot jaettuna kaikilla kävijöillä kertaa 100. Palvelualalla 2-5% on hyvä, ja jos käy niin, että konversiot jaettuna kaikki kävijät kertaa 100 on alle 1%, niin sitten sulla on jotain korjattavaa siellä. Eli sen täytyy olla vähän korkea. Raportti käyttäjäyleiskatsaus, eli kohderyhmän raportti. Tämä raportti kertoo, kuka sun asiakkaasi oikeasti on, eikä että kuka sä luulit sen olevan. Eli siellä on ikäjakauma, onko sun kävijä 25-34 vai 45-54. Jos sun kohderyhmä on 35-45, mutta kävijät on 18-24-vuotiaita, niin silloin sulla on selkeä markkinointi- tai sisältöongelma. Eli jos se tuote tai palvelu on vaikka tarkoitettu yli 30-vuotiaille, mutta kaikki sun sivustokävijät on parikymppisiä, niin silloin joku syy ohjaa vääränlaista väkeä sinne sun sivuille ja on ohjaamatta oikeanlaista väkeä sun sivuille. Eli jos sä saat asiakkaita, ne ei ole oikeita asiakkaita sulle sinne. Sijainti. Mistä kaupungista käydään eniten? Yrittäjä Tampereella, mutta 60% kävijöistä on Helsingistä. Sekin on dataa. Sä tiedät, että okei, joku hommahan tästä nyt on vikana, jos mä paikallisesti koitan myydä, mutta mun oman seudun ihmiset ei mun sivuilla käy. No sitten myöskin laite, eli mobiili 63, pöytäkone 34, tabletti 3%, se on aika tyypillinen jakauma. Jos mobiili on yli 70%, mutta sun sivusto on mobiili optimoitu, niin silloin ne konversiot alkaa kärsimään. Ihmiset ei siirry varaamaan tilaamaan ostoa. Käytännön analyysi palvelualan yrittäjille, eli ajatellaanpa nyt mobiilikäyttäjiä, joita on 34% kävijöistä. Niin semmoinen ihminen useimmiten, ö, mobiilikäyttäjä siis puhelimella useimmiten asioitaan toimitteleva ihminen, niin se selailee Instagramissa, sitten se klikkaa jotain linkkiä profiilista ja sitä kautta hän päätyy sun sivustolle. Sitten taas esimerkiksi pöytäkonetta käyttävä, niin siellä useimmiten käytetään Googlen hakukonetta ja sitten se löytää sun sivuston ja sitten se tulee sinne sun sivustoon sillä omalla tietokoneella. No sitten taas tämmöinen kännykkäselailija, niin hän katselee vähän aikaa
Se ei jaksa kauheasti scrollata ja sitten se sulkee. Sitten taas tämä tietokonekävijä, niin se viettää enemmän aikaa sun sivuilla ja se harkitsee yleensä enemmän. Ö, Puhelinkäyttäjä, niin silloin sen sivun pitää latautua alle 3 sekunnissa. 53% hylkää hitaan sivun. Ja sitten ne call to actionit, eli toimintakehotepainikkeet, täytyy olla peukalon pään ulottuvilla. Ne täytyy olla niin kuin isoja ja siinä silleen alakohdassa, missä se peukalo on, että sitä on helppo painaa ja edetä. Teksti ei saa olla alle 16 sää mobiililla ja lomake saa olla maksimissaan 3 kenttää pitkä, eli sinne voi just laittaa nimen, puhelimen ja lähetä nappulan suurin piirtein. Sitten taas, jos me mennään niihin tietokonekävijöihin, niin he lukee siellä enemmän tekstiä ja heille toimii tämmöiset yksityiskohtaisemmat sivut. Konversioprosentti on usein korkeampi kuin mobiililla. Lomakkeet voi olla jopa pidempiä, enemmän kenttiä on ok, ja kuvat ja visuaalisuus merkitsee enemmän. Eli mulla esimerkiksi sivustot ja kyselyt näyttää vähän erilaisilta sen mukaan, onko käyttäjä puhelimella vai tietokoneella ihan juuri näistä syistä. Mutta tuolla Google Analyticissa, niin kun sä menet raportteihin, tekniikan yleiskatsaukseen, niin sieltä sä pystyt katsomaan sitten tota laitejakaumaa. Minkälainen väki siellä sun sivuilla eniten vierailee, ja jos sulla on sitten yhtä versiota, joka näkyy molemmissa samanlaisena ja sulla on vaikka 90% kävijöistä mobiilikävijöitä, niin silloin sun kannattaa kuvat ja visuaalisuus vetää aika minimiin ja keskittyä siihen, että ne kentät on lyhyitä, call to actionit suoria ja se on semmoinen niin kuin nopean dopamiinin kenttä se sun sivusta. Viikkoraportti, 15 minuuttia viikossa teettää joka maanantai. Enempää sun ei tarvitse tehdä. Eli ihan se, että sä kurkkaat kävijämäärän verrattuna edelliseen viikkoon, missä etusivulla on tämä homma, mistä pääset vertaamaan viime viikon dataan. Nousiko vai laskiko ja miksi? Jos se laski yli 20%, niin tutki, mistä se liikenne katosi, mihin se hävisi, mihin ne ihmiset meni, jotka aiemmin kävi. Sitten katso tosiaan, että mistä se liikenne on tullut. Eli meet katsomaan sinne raportit, hankkiminen ja liikenteen hankkiminen, mikä kanava kasvoi ja mikä laski. Jos esimerkiksi sun Instagram-liikenne on plus 40%, niin jatka samankaltaisella sisällöllä. Silloin se toimii paremmin kuin edellisviikolla ja kasvaa koko ajan. Sitten top 5 sivua tällä viikolla. Eli taas raportista, sitoutumisesta, sivut ja näytöt kohdasta. Katsot, että mikä sivu nousee, onko se myyntisivu vai onko se blogi. Jos sun palvelusivu kasvaa, niin laita sitä call to actionia vielä näkyvämmäksi. Eli varaa tästä, tule konsultaation osta, jotain tällaista. Sitten kurkkaa konversiot tällä viikolla, eli sekin löytyy raporteista, konversiot, oman nimen konversio, eli syntyykö yhteydenottoja tai varauksia. Jos sulla on 0 konversio, mutta sulla on paljon kävijöitä, niin silloin sun sivustolla on iso ongelma. Nämä on tosi tärkeää dataa. Sitten yksi kehityskohde, eli raportit, sitoutuminen ja tapahtumat. Mikä yksi asia voisi olla semmoinen, mitä sä voisit parantaa ensi viikolla? Kirjaa se paperille, tee yksi muutos ja mittaa sitä seuraavalla viikolla. Tämä on näin helppoa. Kun sä oot asentanut sen homman ja sä oot yhdistänyt sinne seurantakoodin, niin sit vaan joka maanantai kurkkaat vartin ajan, että miltä näyttää, kasvaako liikenne, kutistuuko liikenne, mistä se sinne tulee, ja sitten sä tiedät, että miten sä voit muuttaa toimiasi kohti optimaalisempaa suuntaa. Sitten tietysti tämmöinen pieni bonusvinkki, hakusana data. Jos ei ole tehty, kannattaa tehdä, eli yhdistät Google Search Consoleen ton sun Google Analyticin, eli silloin sä näet, että millä hakusanoilla sut löydetään. Nämä on molemmat tällaisia niin kuin näppäriä työkaluja, jotka jää monesti ihan täysin käyttöön. Miten sä yhdistät? Meet stretch.google.com kautta stretch-konsole. Löydät kyllä ihan sata varmasti, kun
vaikka Googleen kirjoitat, että millä hakusanoilla mut löytyy, niin sitä kautta sitten pääset etenemään tässä. Sitten sä lisäät sun sivustosi, eli verifioit sen sun omistajuuden. Sen jälkeen, tämä on taas siis tällainen, tuntuu niin tyhmältä vetää näitä ohjeita tälleen putkeen ohjeistuksena, koska nämä pitäisi melkein niin kuin näyttää kohta kohdalta, mutta sille ei ole tällä hetkellä oikeastaan tarvetta. Valtaosa on varmaan tehnyt jo valmiiksi, joten otatte taas näytön kaappauksen tästä ja sitten etenette sieltä kohta kohdalla, mutta tosiaan sitten kun se omistajuus on verifioitu, niin sen jälkeen tuolla Google Analyticissa niin menette sinne hallintaan ja Stretch Console-linkit, klikkaatte linkitä, valitsette sieltä Stretch Console-ominaisuus ja odottelette päivän pari, niin se data alkaa sieltä näkyä. No, mutta minkä takia sä tämän homman tekisit? No ensinnäkin siksi, että vaikka kuulosti tuommoiselta tosi urpolta toi mun selitys tossa, niin ei se ole mikään iso juttu. Oikeasti 10 minuuttia ja vähän odotusta päällä, niin se on yhdistetty. Sen jälkeen sä löydät hakusanat, jotka tuo asiakkaita. Onko se sitten vaikka Ripsien pidennys Tampere, 45 klikkausta kuukaudessa, kirjoita siitä lisää. Jos sä näet, tai niin tämä on oikeasti tärkeää dataa, mikä auttaa sua tekemään fiksumpia toimia, että sä et tekisi jatkossa turhaa työtä, vaan sä tekisit työtä, josta sä saat parhaat mahdolliset tulokset. Sä näet myöskin sivut, jolle ei löydetä. Jos sulla on vaikka palvelusivu ja sinne on 0 klikkausta, niin silloin hakusana ongelmaa tai sivua ei löydy Googlesta. Eli silloin sä tiedät, mitä sun pitää lähteä korjaamaan. Sitten sä voit verrata noita klikkausprosentteja, eli jos sulla on 100 näyttöä ja 2 klikkausta, niin sitten se CTR on alle 2%, tai 2% itse asiassa tismalleen, ja jos se tosta vielä laskee tai on tuon verran, niin sä tiedät, että se otsikko on aika heikko, eli silloin sun kannattaa parantaa sitä otsikkoa, koska 100 näytöllä kyllä meidän pitäisi enemmän klikkauksia saada. Jos 100 ihmistä tulee ja 2 vaan painaa eteenpäin, niin otsikko ei ole kiinnostavaa. Ja sitten sä pystyt kehittämään sitä sun sisältöstrategiaa siitä datasta, mitä sä saat. Eli ihmiset hakee vaikka kuinka usein ripset pitää huoltaa, niin sitten sä voit kirjoittaa vastauksen blogiin tai tehdä siitä somesisältöä tai mitä tahansa muuta tällaista tässä tilanteessa tietysti kannattaisi tuottaa sitä sisältöä, mitä ihmiset sitten vois vastauksensa Googlen kautta löytää. Ja 5 yleisintä virhettä, joita naisyrittäjät tekee tuolla GA:ssa. No ensinnäkin he katsoo vaan noita kävijämääriä ilman kontekstia. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos sulla nyt on nämä asennettuna, mutta sä et ole saanut niistä oikein hyötyä irti viime vuosien aikana, niin se johtuu ehkä siitä, että sä et ole ottanut niitä ihan täysin haltuun. Vertaa aina. Viikko viikkoon, kuukausi kuukauteen, absoluuttinen luku itsessään ei kerro yhtään mitään. Eli älä katso vaan kävijämäärää ilman mitään asiayhteyttä. No sitten se, että jos unohdetaan mobiilioptimointitarkistukset, eli jos mobiilikäyttäjiä on yli 60%, mutta konversioprosentti on matalalla, niin silloin pitää testata se sivusto puhelimella heti, että toimiiko se oikeasti hyvin. Tämä on myös semmoinen, mikä monilla jää, varsinkin jos ne sivut on tehty joskus 6 vuotta sitten, niin on semmoinen fiilis, että nehän on ihan uudet ja tuoreet, mutta oikeasti voi olla jo paljon vanhentumaa siellä. Sitten se, että sä et määritä konversiota lainkaan. Ilman konversiota GA kertoo vaan, että joku on käynyt. Ja sitten se konversio taas kertoo siitä, että joku on halunnut ostaa. Sitten jos sä katsot liikaa pikkuyksityiskohtia, mutta et sitä kokonaisuutta, niin sekään ei ole kauhean hyvä juttu. Eli aloita aina ylhäältä. Kävijät, lähteet, konversiot ja sen jälkeen poraudu niihin pieniin yksittäisiin ongelmiin. Sitten jos sä et vertaa omaa dataa siihen toimialaan, niin sekin on tietysti vähän haaste. GA benchmark niin sanotusti, eli vertaa sitä sun konversioprosenttia alan mediaaniin. Eli palvelu niin kuin aloilla on tietynlaisia yhdenmukaisuuksia näissä. Jos sä nyt vaikka ajatellaan, että jollain ihmisellä on semmoinen liiketoiminta, jolla on tosi isot kävijämäärät kuukaudessa verkkosivuilla ja sieltä tapahtuu hirveästi konversioita ja paljon ihmisiä vierailee ja kaikkea muuta tällaista. Ja sitten jos sä vertaat sun dataa tämmöisen yrittäjän dataan ja sun dataa esimerkiksi pitäisi
tulla siitä, että ihmiset tulee joskus sun sivuille lukemaan vähän lisää sun palveluista ja siirtyy sitä kautta tekemään sen varauksen ajanvarausjärjestelmään, mutta niitä varauksia tulee paljon muutakin kautta ja ihmiset ei varsinaisesti hirveästi hengaile sun sivustoilla, niin ei kannata silloin vertailla ja masentua, vaan katsoa vähän niin kuin järkevästi sitä hommaa. No sitten se, mikä on tosi tärkeää, niin se, että sä lopetat arvaamisen ja aloitat sen päätösten tekemisen datasta. Eli jos sä nyt ennen vaikka julkaisit 10 postausta ja sä et oikein tiedä, että toimiko ne, niin toi GA paljastaa sulle, että se Instagram toi nyt vaikka 45 kävijää viikossa sun verkkosivuille, joista 3 täytti lomakkeen, että he haluaa nyt vaikka konsultaation tai jotain muuta tällaista. Silloin ROI on 3 potentiaalista asiakasta kautta 10 postausta. Kannattaako sitä jatkaa? Silloin sä tiedät, että jos sä haluat 6 potentiaalista asiakasta, niin todennäköisesti sun täytyy tehdä 20 postausta. Onko se järkevää ajankäyttöä? Haluatko tehdä niin? Sun pitää miettiä sen mukaan, mikä se sun tilanne on, ja sit sä pystyt tekemään niitä päätöksiä fiksummin. Öö, Ennen kaikki tykkäykset kasvaa, mutta asiakkaita ei tule. Eli monesti ihmisillä oli sellainen tilanne, että he koki, että mä saan koko ajan lisää sydämiä ja peukkuja ja kaikkea muuta mun postauksiin, mutta ne ei päädy asiakkaiksi. Sitten toi GA silloin paljastaa esimerkiksi, että se someliikenne on plus 80%, eli somesta tulee tosi paljon asiakasvirtaa, mutta se konversioprosentti on kuitenkin pieni, 0,2% esimerkiksi, eli ihmiset tulee somesta sun verkkosivuille, mutta kukaan ei tee sitä, mitä me toivottaisiin. Ei varaa, ei tilaa, ei soita, ei mitään muuta tällaista. Silloin me tiedetään, että meillä on väärää kohderyhmää, taikka sen sivun call to actionit, eli ne toimintakehotteet ei toimi, ja me tiedetään, että ne pitää korjata. Mutta onnea sentään ollaan saatu liikennettä ja ollaan saatu niin kuin näkyvyyttä, mutta valitettavasti väärän kohderyhmän parissa. Tai sitten juurikin niin kuin ei vaan osata sitten sitä oikeaa kohderyhmää ohjata eteenpäin siellä meidän sivustolla. Sitten ennen esimerkiksi moni sanoo, että mä panostan Instagramiin, mutta mä epäilen sen tehoa. Ja sitten se GA paljastaa sulle vaikka, että orgaaninen haku tuo 5 kertaa enemmän kävijöitä kuin se Instagram. Silloin, jos sä teet tosi paljon töitä Instagramin eteen ja sieltä ei tule yhtään jengiä kuitenkaan sun sivuille, vaan orgaanisesti tulee ihan sikapaljon enemmän jengiä sivuille tekemään niitä toimia, mitä me mitataan, varauksia, ostoja, muuta tällaista. Niin minkä takia sä et sitten investoisi siihen blogin kirjoittamiseen ja siihen SEO-optimointiin, kun se kerran nyt jo tuo sulle 5 kertaa enemmän. Miksi sä käytät viikosta tosi paljon aikaa siihen Instagramiin, jos se toimii tällä hetkellä huonosti? Miksi et sä laita lisää puita uuniin sinne, mikä toimii nyt jo tosi paljon paremmin? Sitten ennen me oltiin tilanteessa, että me ei esimerkiksi tiedetty, että pitäisikö laittaa rahaa maksettuihin mainoksiin. Ja nyt sitten Google Analytics meille sen paljastaa, että 80% kävijöistä tulee orgaanisesti, sivusto konvertoi 4%, niin tulos on silloin se, että se orgaaninen kanava toimii jo hyvin ja sä voit kasvattaa sitä sun sisältöä ensin. Eli nämä kaikki tällaiset hommat on tärkeät. Jos ei se orgaanisestikaan toimi se sisältö ollenkaan, niin eikä niin kuin konvertoi, vaikka sä saat liikennettä sinne, niin miksi sä maksaisit saadaksesi lisää ihmisiä sinne, koska nekään ei todennäköisesti konvertoi, eli osta varaa, tee niitä toimia, mitä me halutaan, joten laitetaan nyt tämä porukka, joka me jo saadaan sinne meidän sivustolle, niin tekemään ensin niitä asioita, mitä me halutaan. Ja sitten kun me onnistutaan siinä, niin sen jälkeen sitten laitetaan sinne vaikka rahaa. Pieni toimintasuunnitelma, 30 päivän GA-käynnistys. Eli tänään aloitetaan siitä, että luot sen tilin, lisäät seurantakoodin ja tarkistat sen asennuksen. Sitten ekalla viikolla tutkit, että mistä ne kävijät tulee, eli mistä kanavista, ja selvität sun top 5 suosituinta sivua, eli kun siellä on erilaisia välilehtiä siellä sun sivustolla, niin mitkä niistä on suosituimpia. Ja määritä sitten 1-2 konversiota, eli lomake, puhelu, ajanvaraus, suora osto, mikä ikinä se sun business onkaan.
Sitten kakkosviikolla tutki sitä sun kohderyhmäraporttia, ikää, laitetta, sijaintia, yhdistä tuohon Google Stretch Consoleen ja sen jälkeen sitten vertaa dataa siihen viime kuukauteen. Ja nelosviikolla teet ensimmäisen parannustoimenpiteen, mittaat sen muutoksen vaikutuksen vaikka viikon päästä, ja sitten sä perustat sen sun viikoittaisen 15 minuutin GA-rutiinin, missä sä testaat, että kuinka hyvin se sivusto työskentelee sun eduksesi silloin, kun sä et ole itse tekemässä töitä. Kaikista tavallaan surullisinta on se, jos me ajatellaan, että meidän täytyy olla koko ajan niin kuin pyöräyttämässä sitä pyörää eteenpäin. Jos sun täytyy olla koko ajan tekemässä joku somepostaus reaaliajassa, että jotain tapahtuu, joku tulee sun sivustoille ja varaa jotain tai muuta, niin se on tosi työlästä. Vähintäänkin ne somepostaukset pitää ajoittaa ennalta ja optimoida oikein niin, että sitten niitä toimia tapahtuu koko ajan, kun sä et ole siellä itse paikalla. Mutta se on tosi, tosi tärkeää, että sä tiedät, mistä asiakkaat tulee, mistä ne on kiinnostuneita, miten sä pystyt niitä ohjaamaan, miten sä voit optimoida sitä hommaa ja miten sä saat näitä asioita tapahtua. Sun verkkosivuthan on siellä silloinkin jakamassa tietoa ja niin kuin myymässä sun palveluita ja tuotteita, kun sä oot itse vaikka nukkumassa, niin kyllä se kannattaa laittaa se homma kuntoon. Data ei valehtele koskaan. Eli se Google Analytics on ilmainen työkalu, se käyttämättä jättäminen oikeastaan maksaa sulle enemmän kuin se aika, mitä sulla menee tähän niin kuin koko ruljanssin käyntiin laittamiseen. Tärkeimmät termit suomeksi. Tämä on kanssa semmoinen, anteeksi, mistä kannattaa ottaa näyttökuva, koska nämä on semmoisia asioita, mitä sä tulet siellä miettimään, että mitä nämä nyt tarkoittaa. Siellä on käyttäjät, eli yksittäiset ihmiset, jotka vierailevat sun sivustolla. Siellä on istunnot, eli kokonaiskäyntikertojen määrä. Sitten siellä on ne sivulataukset, eli montako kertaa sun sivuja on yhteensä ladattu. Välitön poistuminen, eli semmoiset tyypit, minkälainen prosentti kävijöistä poistui katsomatta muita sivuja ollenkaan. Konversio, eli se oli se sun määrittämä haluttu toimi. CTR, ihmisiä, jotka klikkaa sun linkkiä Googlen hakutuloksessa. Sitten se orgaaninen haku, eli kävijät, jotka tulee ilmaisista Google-hakutuloksista. Sitten sen direct-liikenne, eli kävijät, jotka kirjoitti sun URLin suoraan tai tuli jostain kirjanmerkeistä. Sitten toi referral, eli kävijät, jotka tuli jonkin toisen verkkosivuston linkistä, ja sitten se hankinta, eli GA4 raporttiosio, joka kertoo, mistä ne kävijät tulee. Nämä on tällaisia pieniä juttuja, mitä sä et heti muista ulkoa, mutta parin kerran jälkeen jo muistat. Ja tämä oli näin lyhyt, yksinkertainen, pieni vilkaisu tuonne Google-työkalujen maailmaan. Jos nämä on ihan vieraita sulle, niin saat silleen, että mitä ihmettä, hirveä tylsä maailma, mutta tämä on oikeasti tosi tosi mielenkiintoista ja tosi tosi tehokasta, kun sä rupeat näitä käyttämään. Jos sä oot näitä jo käyttänyt, mutta sä et ole vielä saanut näistä hirveästi hyötyä, niin nyt sitten ota tehtäväksi opetella, mitä täältä seurataan, miten se hyödyttää sua. Jokaiselle suomalaiselle yrittäjälle näistä on hyötyä. Ja kannattaa niin kuin, totta kai kaikki keinot ottaa käyttöön ja kaikki mahdolliset ovet avata, jotta saadaan sitä meidän bisnestä maksimaalisesti kasvatettua. Mutta tässä oli nyt tämmöinen pieni raapasu Googlen ilmaisten työkalujen maailmaan, eli pääset vähän analysoimaan Googlen avulla sitä, että mistä, kuka, miten ja sitten myöskin niitä hakusanoja pikkusen tarkemmin seuraamaan seuraavassa vaiheessa. Mutta ei mulla sen kummempaa. Oikein ihanaa päivää sulle. Toivottavasti sait jotain hyötyä irti tästä hetkestä.